hallitusneuvos Pekka Järvisen puheenvuorolla. Pekka, niin kuin tässä ministeri totesi, niin on ollut hyvin tiiviisti mukana tämän parlamentaarisen valmisteluryhmän työssä ja on sitten tämä keskeinen lakiesityksen valmistelija. Ja Pekka, olepa hyvä. No niin, hyvää iltapäivää teille ja mä käyn läpi sitten vähän tarkemmin kuin ministeri tätä esitysluonnosta. Ja jos teillä on jotain ihan akuutteja kysymyksiä tulee tässä mun esityksen aikana, niin voitte kysyä ja meillähän on sitten lopussa varattu aikaa vielä keskustelulle ja kysymyksille, että voidaan siinä yhteydessä sitten käydä tätä. Mä oon ollut mukana valmistelemassa tätä uudistusta eri vaiheissa jo jonkun aikaa ja viime vuoden keväästä lähtien päätoimisesti tehnyt oikeastaan vain tätä uudistusta. Ja tämä on aika laaja kokonaisuus ja kaikkia yksityiskohtia tässä mun esityksessä nyt ei pysty käymään läpi, mutta pyrin nostamaan esiin joitakin pääasioita tässä ja joitakin vähän tarkemmin ja osa jää sitten noin omatoimisen opiskelun varaan. Tämä hallituksen esitysluonnoshan on STM:n nettisivuilla ja siellä on muuta aineistoa. Mutta mennään eteenpäin. Ihan lyhyesti näistä tavoitteista. Tässä tosiaan on ollut erilaisia vaiheita, kun uudistus on tehty, mutta nämä keskeiset tavoitteet on koko ajan pysynyt samana. Eli halutaan turvata yhdenvertaiset, asiakaslähtöiset ja laadukkaat sote-palvelut koko maassa. Vähennetään eriarvoisuutta ja huolehditaan, että henkilöstöä on saatavissa näihin palvelujen tuottamiseen yhdenvertaisesti. Peruspalvelujen vahvistaminen ja sit kustannustehokas ja vaikuttava palvelurakenne. Eli nämä on ne asiat, joita tässä on painotettu koko ajan matkan varrella. Ja keinoja sitten, millä näihin tavoitteisiin pyritään pääsemään, niin mahdollisimman laaja sote-integraatio. Tästä tulee se, että yksi ja sama organisaatio vastaa sosiaalipalveluista, terveyspalveluista elinmuodoissaan. Ja ministerin puheessakin tuli esille tuo vahva kansallinen ohjaus. Ja sitten se, mikä on tässä viimeisimmässä vaiheessa tullut esille, on se, että erityisesti asiakkaiden ja kuntalaisten osallistuminen sitten tähän toiminnan kehittämiseen. Täällä on aika vahvat säännökset siitä, että pitää kuulla kuntien asukkaita kokemuksista ja heidän ajatuksiaan siitä, että miten palvelut pitäisi toteuttaa ja miten niitä pitäisi kehittää. Sen tyyppistä säännöstä ei tällä hetkellä ole voimassa olevassa lainsäädännössä. Sitten se keskeinen sisältö, mikä tässä uudistuksessa on, niin tässä on todettu, eli määritellään järjestämisvastuu, tehdään järjestämispäätös siitä, että miten palvelut hoidetaan siellä sote-alueilla, tuottamisesta säädetään. Sitten tärkeää on se, että varmistetaan palvelujen saatavuus ja saavutettavuus, siitä on jo lähipalvelut. Niistä on omat säännökset hallinnosta, ohjauksesta, rahoituksesta ja voimaanpanosta. Niin näitä kaikki käsitellään siinä lakiluonnoksessa ja käyn vähän tarkemmin näitä nyt omassa esityksessäni läpi. Niin kuin tuossa ministerin puheenvuorossa jo todettiin, niin järjestämisvastuu on uudistuksen myötä 5 sote-alueella. Ja tässä sitten sen verran, että puolueiden puheenjohtajien sopimuksessa todettiin, että sote-alueet perustuu nykyisiin erikoissairaanhoidon erityisvastuualueisiin. Mutta se ei tarkoita sitä, että ne on yksi yhteen samat, vaan etenkin reuna-alueilla yksittäiset kunnat voi suuntautua toisin kuin tällä hetkellä. Ja sen takia kuntien mielipidettä kuullaan nimenomaan tästä asiasta.
Ja nämä alueet ja niihin kuuluvat kunnat tullaan päättämään sitten lakia säädettäessäni lailla. Ja jatkossa muutoksia voidaan tehdä valtioneuvoston päätöksellä kuntien esityksen pohjalta. Tässä lakiluonnoksessa ei ole vielä mitään nimiä näille tuleville sote-alueille. Ne on auki. Niistä nimistä ei päästy keskustelemaan. Että sen voin todeta, että meillä on muistaakseni ensi viikolla keskustelut käynnistetään kotimaisten kielten tutkimuslaitoksen kanssa, että yritetään keksiä jotkut hyvät nimet, että näistä eri viranomaisnimistä on tullut kritiikkiä vuosien mittaan ja pyritään löytämään nyt näille semmoiset hyvät ja toimivat nimet. No, järjestämisvastuusta, niin meillähän nykylainsäädännössä ei ole missään yksiselitteisesti määritelty, että mitä järjestämisvastuu tarkoittaa. Mutta se tarkoittaa sitä, että se taho, jolla on järjestämisvastuu, niin päättää siitä, että miten palvelut toteutetaan, ja silloin oikeudellinen vastuu siitä, että kaikki toteutuu niin kuin pitäisikin. Eli järjestämisvastuussa oleva taho voi päättää, että hoidamme palvelut itse, tai tehdään sitä yhteistyössä muiden kanssa, tai hankitaan vaikka ostopalveluina. Nyt tämä vakiintunut käsitys, niin tässä sote-uudistuksen yhteydessä sitä muutetaan niin, että järjestäminen ja palvelujen tuottaminen erotetaan toisistaan. Järjestämisvastuuseen lähtökohtaisesti ei sisälly palvelujen tuottamista. Et palvelujen tuottamisesta huolehtii muu kuin järjestämisvastuussa oleva sote-alue. Tästä on sitten pari pientä poikkeusta, jotka mä totean myöhemmin esityksessä. Mutta tämä on tärkeä huomata, että palvelujen järjestäminen ja tuottaminen nyt erotetaan tässä mallissa. Oikeudellisesti sote-alueen kuntayhtymän tulee vastata siitä, että sen alueella kuntien asukkaat ja muut palveluihin oikeutetut saa ne palvelut, jotka erityislainsäädäntö määrittelee. Eli tämä sote-uudistuksessahan määritellään nämä taloudellis-organisatoris-hallinnolliset järjestelyt, joilla huolehditaan siitä, että palvelut toteutuu. Itse palvelujen sisältö määräytyy edelleenkin meidän erityislainsäädännön perusteella. Meillä säilyy edelleen terveydenhuoltolaki, sosiaalihuoltolaki, joka nyt on uudistumassa, tartuntatautilaki, jota sitäkin ollaan uudistamassa. Eli meillä on tämä sisältölainsäädäntö, joka määrittelee, mikä on niiden palvelujen sisältö ja mihinkä ihmisillä on oikeudet. Tämä sote-uudistus ja siinä toteutettava järjestämislaki määrittelee sitten sen, että miten huolehditaan ja varmistetaan siitä, että ne palvelut toteutuu. No, kun totesin, että järjestäminen ja tuottaminen erotetaan, niin se järjestämisvastuu on siis sote-alueilla. Mutta tuottamisvastuu on sitten lain perusteella kunnalla tai kuntayhtymällä. Ja laissa on määritelty sitten kriteerit sille, että milloin kunta tai kuntayhtymä voi saada tämän tuottamisvastuun itselleen hoidettavakseen. Sitä ei tule automaattisesti, vaan sote-alue päättää sen, että millä kunnalla tai millä kuntayhtymällä on tuottamisvastuu. Ja tässä on edellytyksenä se, että on tehtävä edellyttämä oma henkilöstö ja muut voimavarat, kyky vastata ehkäisevistä, korjaavista, hoitavista, kuntouttavista ja muista sote-palveluista yhtenä kokonaisuutena. Tätä voisi vielä perinteisemmällä terminologialla todeta, että pitää pystyä vastaamaan kaikista sosiaalipalveluista, perusterveydenhuollosta ja erikoissairaanhoidosta ja kaikesta, mitä siihen sisältyy. Eli yhden ja saman organisaation, joka tuottaa palveluja, pitäisi pystyä vastaamaan tästä kokonaisuudesta, jolloin myös tämä integraatio organisaationa toteutuu. Kuitenkin poikkeuksena on se, että tämä kattava ympärivuorokautinen sosiaalihuollon ja terveydenhuollon päivystys voi olla vain joillakin tai osalla tuottamisvastuussa olevia kuntia tai kuntayhtymiä. Eli jos ajatellaan, että sote-alueella on vaikka
5 tuottamisvastuussa olevaa kuntaa ja kuntayhtymää, niin voidaan tarkoituksenmukaisuusperusteen määritellä, että niistä vaikka 3 huolehtii myös tästä päivystyksestä ja 2 kahdella ei ole tätä jatkuvaa ympärivuorokautista päivystystä. Sitten tässä lakiluonnoksessa todetaan, että voi olla myös tämmöisiä teemallisia kuntayhtymiä, joka on poikkeus pääsäännöstä. Siihen palaan seuraavalla kalvolla, että mitä ne voisi olla. Kun on sitten tarkemmin mietitty tai on keskusteltu tässä uudistuksen valmistelussa siellä poliittisessa ohjausryhmässä, että miten nämä tuottamisvastuussa tai mitkä voisi olla tuottamisvastuussa olevia kuntia ja kuntayhtymiä, niin siellä selkeästi on lähdetty siitä, että valmistelun tässä vaiheessa ei lähdetä ylhäältä päin sanelemaan, että mitä ne on, vaan on haluttu lähteä siitä, että nämä muodostuu alhaalta päin kuntalähtöisesti. Eli sote-alueeseen kuuluvat kunnat neuvottelee sitten keskenään siitä, että miten muodostetaan näitä tuottamisvastuussa olevia kuntayhtymiä. Tai joku yksittäinen kunta voi miettiä, että pystyykö se itse yksin kantamaan tämän vastuun. Ja kun tämmöistä pohdintaa on siellä alueella tehty, niin sote-alue sitten päättää, että mitkä on näitä tuottamisvastuussa olevia kuntia ja kuntayhtymiä. Eli se antaa vastuun näille. Mutta ehdottamana edellytyksenä on aina se, että nämä kriteerit täyttyy. Ja jos joku yksittäinen kunta, otetaan nyt vaikka mun entinen kotikuntani Hyvinkää tuosta Pohjois-Uudeltamaalta, jos se olisi sitä mieltä, että se pystyy itse ottaa tämän tuottamisvastuun omilla asukkailleen, niin sitten tämä eteläisimmän Suomen sote-alue voisi todeta, että ei nuo kriteerit kyllä täyty, että et saa sitä. Eli se yksittäinen kunta ei päätä sitä, saako se tuottamisvastuu, vaan sote-alue päättää sen. Et tässä on sitten tuo 3. ranskalainen viiva tuon ylemmän pallukan alla, niin olen todennut tähän nimenomaisesti, että nykyiset paraslain mukaiset yhteistoiminta-alueet, jotka huolehtii siis pääsääntöisesti perusterveydenhuollosta ja sosiaalipalveluista, niin ne lähtökohtaisesti ei täytä kriteerejä, koska tällä tuottamisvastuussa olevalla alueella on vastuu myös erikoissairaanhoidosta. Eli pitää pystyä vastaamaan näistä. Jaha. Näistä kaikista ehkäisevistä, korjaavista, hoitavista, kuntouttavista ja muista sote-palveluista. Mä oon laittanut tuohon lähtökohtaisesti, koska en nyt ihan tarkkaan ole selvittänyt, että voisiko teoriassa joku yksittäinen yhteistoiminta-alue, joka on paras lain nojalla perustettu, niin täyttää nämä kriteerit. Luultavasti ei, mutta sitten tässä vaiheessa ei voi kokonaan sulkea pois. Sitten tuo teemallinen kuntayhtymä, joka siellä todetaan, niin siitä ei kauhean paljon ole keskusteltu, mutta ajatuksena on, että voi olla ainakin teoriassa joku tietty kohderyhmä tai tietty palvelukokonaisuus, joka on tarkoituksenmukaista järjestää oman kuntayhtymän toimesta. Siellä mitään kovin selkeitä esimerkkejä ei ole ollut ja ehkä niitä ei kannata tässä yhteydessä paljon lähteä spekuloimaankaan, mitä ne voisi olla. Tämä on kuitenkin poikkeustapaus kokonaisuudesta, mutta sen voi todeta, että esimerkiksi erikoissairaanhoitoa ei voi erottaa omaksi teemalliseksi kuntayhtymäksi. Eli sellaisiakin ajatuksia on käsittääkseni tuolla maakunnissa liikkunut, että sairaanhoitopiiri voisi jatkaa teemallisena kuntayhtymänä. Niin tähän on selkeä vastaus, että ei voi. No, tuottamisvastuusta, niin kuin mä totesin, niin järjestämisvastuu ja tuottamisvastuu erotetaan. Mutta kuitenkin tämä laki mahdollistaa, että tietyissä rajoissa myös sote-alue itse tuottaa palveluja. Ja tärkein on tukipalvelut, eli sote-alue voi järjestämispäätöksessään päättää, että se hoitaa joistain tukipalveluista silloin tuottamisvastuu.
Eli näistä on päätettävä järjestämispäätöksessä. Ja jos sote-alue päättää sitten ottaa hoitaakseen jotain tukipalveluja. Tässä on ollut esillä esimerkiksi nämä ICT-palvelut, tietohallinto yhtenä esimerkkinä, on muitakin, hankintatoimi tai muita. Niin jos se sote-alue on päättänyt, että se itse ottaa tuottamisvastuun siitä, niin se tarkoittaa myös sitä, että ne alueen asiakkaisiin ja potilaisiin kohdistuvista palveluista vastaavat tuottamisvastuussa olevat alueet, niin niillä on velvollisuus hankkia ne tukipalvelut sitten siltä sote-alueelta. Eli ne ei saa lähteä erikseen hankkimaan jostain muualta ja kilpailuttamaan muualta. Ja tämän tarkoitus on sitten varmistaa, ettei tule päällekkäisyyksiä tässä. Sitten tuossa on alimmaisena vielä, että sote-palvelujen tuottamisvastuu voi olla sote-alueella myös siinä tapauksessa, että näiden palvelujen toteuttaminen muulla tavalla on osoittautunut mahdottomaksi. Tämä on poikkeussäännössä, se on otettu ikään kuin tämmöiseksi perälautasäännökseksi tänne siltä varalta, että mitenkään joku tietty palvelu tai joku tietty palvelukokonaisuus on kokonaan jäämässä hoitamatta jostain kummallisesta syystä. Mun oma käsitys on, että tämmöistä tilannetta käytännössä tuskin koskaan tulee olemaan, mutta tämä on ikään kuin varmistukseksi otettu tänne, että viime kädessä sote-alue voi kuitenkin vaikkapa tilapäisesti hoitaa jonkun tietyn tehtävän. Tässä kuvassa näkyy sitten tämä sote-palvelurakenne, minkälainen se tulee tässä uudessa mallissa olemaan, eli on 5 sote-aluetta, jotka järjestämispäätöksessä antaa sen tuottamisvastuun joillekin kunnille ja kuntayhtymille. Ja sitten tuossa alimpana on palvelujen tuottajina vielä todettu yrityksiä ja yhdistyksiä. Eli täällä voidaan käyttää ostopalveluja sitten. Mä palaan siihen ihan hetken kuluttua, että miten tästä ostopalvelujen käytöstä päätetään täällä sote-alueella ja tuottamisvastuussa olevilla alueilla. Kyllä, siinä varmaan on erilaisia arvioita eri ihmisillä, että noin niitä kullakin, meillähän nämä sote-alueet tulee olemaan aika lailla erilaisia, mutta mun oma arvioni on, että sote-alueilla tulee olemaan, sanotaan nyt, minimissään ehkä 3 ja maksimissaan ehkä 6 tuottamisvastuussa olevaa aluetta, mutta tämä on vaan mun henkilökohtainen arvaukseni, että aika näyttää paljonko niitä sit loppujen lopuksi tulee olemaan. Mutta jossain siinä haarukassa se varmaan tulee olemaan niiden ajatusten perusteella, jotka mulle on syntynyt, kun tässä valmistelussa on ollut mukana. Eli varmaan se menee johonkin 20-30 välimaastoon. No niin, meidän kaikkien ja erityisesti kaikkien palveluja tarvitsevien näkökulmasta on tärkeää sitten, että palveluja on saatavilla ja ne on mahdollisimman helposti saavutettavissa. Tästä voi hyvin todeta, että tämä on ollut asia, josta siinä poliittisessa ohjausryhmässäkin on keskusteltu paljon, että tämä halutaan ehdottomasti turvata ja on mietitty keinoja, jolla tähän voidaan päästä. Laissa on nimenomainen säännös, joka edellyttää, että on turvattava nämä palvelut. Siellä nimenomaan todetaan, että palvelut on järjestettävä lähellä asiakkaita pääsäännön mukaan. Ja sitten on erikseen todettu kriteerit, että mitkä tekijät mahdollistaa sen, että palveluja keskitetään. Ja keskittämisen kriteerinä on se, että vain siinä tapauksessa, että palvelujen saatavuus ja laadun turvaaminen edellyttää erityisosaamista tai kalliita investointeja, tai sitten, että palvelujen tarkoituksenmukainen ja kustannustehokas toteuttaminen edellyttää keskittämistä. Eli näiden tekijöiden pitää toteutua. Pelkästään yksinomaan kustannustekijät ei saa olla kriteerinä sille, että palveluja keskitetään, vaan pitää olla myös muita sisällöllisiä tekijöitä, jotka pitää ottaa huomioon, kun mietitään sitä, että keskitetäänkö palveluja.
tässä kohtaa voi todeta sen, että kun on tämä paras uudistus käynnistettiin aikanaan 2006 ja sitä on toteutettu ja siellähän on muodostettu näitä yhteistoiminta-alueita, niin niiden kokemusten perusteella niin käsitys siitä, että palvelut kaikkoaa vain sen suurimman kaupungin keskustaan, niin se ei pidä paikkansa, että joitakin palveluja on niissä jouduttu keskittämään, mutta samanaikaisesti tämmöisiä tyypillisiä lähipalveluja on pystytty monilla alueilla aikaisempaa paremmin turvaamaan siellä sivukylillä ja vastaavasti. Että siellä on mietitty sitä palvelukokonaisuutta ja tältä osin niin jo tämän hetken kokemusten perusteella niin pelko siitä, että kaikki palvelut kaikkoa johonkin yhteen keskukseen, niin ei ole ollut todellista. Ministeri jo tuossa puhui aika paljon hyvinvoinnin ja terveyden edistämisestä, joka on tärkeä asia. Ja tämä on nimenomaan se, jossa on tiukka kuntakytkentä. Eli jatkossakin kunnat tulee olemaan keskeisessä asemassa hyvinvoinnin ja terveyden edistämisessä. Mutta nämä sote-alueet ja tuottamisvastuussa olevat kunnat ja kuntayhtymät on myös tärkeässä roolissa tässä, koska niiden palveluksessahan on nämä sosiaali- ja terveydenhuollon ammattilaiset. Siellä on se asiantuntemus, jolloin kuntien ja näiden sote-alueiden tuottajien tulee toimia sitten yhteistyössä, kun mietitään näitä hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen keinoja ja menetelmiä ja toteutusta. Sitten tullaan, kun tässä on puhuttu, että tätä toimintaa pitää ohjata tehokkaasti ja vahvasti, niin tässä on sekä kansallinen valtion taholta tuleva ohjaus, mutta sitten on sote-alueella, sote-alue ohjaa vahvasti sitä toimintaa koko alueella ja näiden tuottamisvastuussa olevien kuntien ja kuntayhtymien toimintaa. Ja tämän ohjauksen toteuttamiseksi sote-alue laatii joka neljäs vuosi järjestämispäätöksen. Ja se valmistelu tehdään niin, että nämä tuottamisvastuussa olevat kunnat ja kuntayhtymät kytketään mukaan siihen valmisteluun, jotta se tuotanto-organisaatioiden mahdollisuudet ja edellytykset vastata palveluista tulee asianmukaisesti otetuksi huomioon. Ja sitten täällä on nimenomainen säännös vielä, että asukkaita kuntalaisia tulee kuulla ja heidän näkemyksiään tulee ottaa huomioon, kun valmistellaan tätä järjestämispäätöstä. Järjestämispäätös hyväksytään siellä kuntayhtymässä, mutta sen lisäksi sitten sosiaali- ja terveysministeriö käy neuvotteluja näiden sote-alueiden kanssa ja niissä neuvotteluissa myös käsitellään tätä järjestämispäätöstä ja ministeriökin toteaa sitten, että täyttyykö sitten ne kaikki lain mukaiset kriteerit, joita se järjestämispäätökselle on asetettu. Ja jos täyttyy, niin sitten ministeriö toteaa, että ok. Järjestämispäätöksen toteutumista on seurattava ja arvioitava jatkuvasti ja tarvittaessa sitä on muutettava. Ja niitä asioita, joita järjestämispäätöksessä pitää olla todettuna, niin siellä on, lähdetään ehkä isommista asioista alaspäin tässä valtakunnallisten strategioiden, strategisten tavoitteiden toteutusta pitää käsitellä siitä, miten ne toteutetaan, miten varmistetaan integraatio, miten niin sitten on tämä tuottamisvastuussa olevien organisaatioiden määrittely, eli kunnat ja kuntayhtymät ja niiden tehtävät. Kun tässä puhutaan niiden tehtävät, niin tämä koskee erityisesti sitä tilannetta, että jos se ympärivuorokautinen päivystys on vain joillakin tuottamisvastuussa olevilla organisaatioilla, niin sote-alue päättää myös siitä, että mikä taho vastaa päivystyksestä ja miten se hoidetaan tässä kontekstissa. Ja samoin nämä, jos tulee teemallinen kuntayhtymä, niin sen tehtävät myös määritellään. Sote-alue kohdentaa rahoituksen näille tuottajille. Ja palvelutuotannon osalta vielä sen verran, että
täällä järjestämispäätöksessä määritellään kriteerit ostopalvelujen käytölle, mutta siellä ei yksittäin päätetä sitä, että keneltä ostetaan mitäkin palvelua, vaan siinä annetaan sitten näille tuottamisvastuussa oleville tahoille nämä reunaehdot, jonka rajoissa näitä ostopalveluja voidaan käyttää. Tässä on näitä muitakin tekijöitä, joita en nyt tarkemmin käy läpi tässä esityksessä. Sitten palvelujen tuotannosta, niin tältä osin kaikki ne nykyiset tavat on käytettävissä. Eli kun on tuottamisvastuussa oleva kunta tai kuntayhtymä, se voi tuottaa omana toimintanaan niitä, tai sitten voidaan harjoittaa yhteistoimintaa muiden tuottamisvastuussa olevien tahojen kanssa. Ostopalvelut on käytettävissä ja palveluseteli, nämä viimeksi mainitut niiden linjausten mukaisesti, jotka on siellä järjestämispäätöksessä. Eli kun järjestämispäätöksessä on todettu jotkut yleiset kriteerit ostopalvelujen käytölle, niin sen mukaisesti tässä voidaan tehdä. Ja kun tästä on oltu julkisuudessa ainakin jotkut huolissaan, että miten käy yksityisille palveluntuottajille tai järjestöille, niin kyllä tosiasia tähän saakka on ollut se, että yksityisten palvelujen käyttö on jatkuvasti lisääntynyt, eli niiden osuus koko palvelutuotannosta on kasvanut, ja mun oma arvioni on, että ei tämä uudistus sitä kehitystä olennaisesti muuta suuntaan eikä toiseen. Et silloin kun on tarkoituksenmukaisesti ja saatavilla yksityisiä palveluja, niin kyllä niitä varmasti tullaan jatkossakin käyttämään. No, hallinnosta lyhyesti. Sote-alue on kuntayhtymä ja jokainen kunta kuuluu yhteen näistä 5 sote-alueesta, niin kuin tuossa on jo todettu. Ja kunnilla on edustus sitten alueen ylimmässä toimielimessä. Se ylin toimielin on kuntalain mukaisesti joko yhtymävaltuusto tai yhtymäkokous. Tämä on yksi asia, jota varmasti mietitään vielä, että pitäisikö määrittää, että se on jompikumpi näistä kaikissa tapauksissa. Vai annetaanko valinnan mahdollisuus, että kummalla menettelyllä tämä ylin toimielin toimii. Joka tapauksessa siellä pitää lausuntokierroksella olevan lakiesityksen mukaan ottaa huomioon alueen kuntien poliittinen suhteellisuus, eli miten kunnan valtuustoissa nämä eri poliittiset ryhmät on edustettuina. Tuottamisvastuussa voi olla kunta tai kuntayhtymä, ja täälläkin kuntayhtymän hallinto menee sitten kuntalain mukaisesti. Sitten ohjauksesta ja suunnittelusta. Täällä tosiaankin kansallista ohjausta vahvistetaan. Hallituskausittain tehdään eduskunnalle selonteko. Se valmistellaan sosiaali- ja terveysministeriössä. Ja STM sitten toimeenpanee tämän selonteon ja muiden strategisten linjausten mukaisesti tätä sosiaali- ja terveydenhuoltoa, ja ministeriön perustetaan tämmöinen uusi ohjausyksikkö, jonka tehtävänä on ensisijassa huolehtia siitä, että nämä neuvottelut käydään sote-alueiden kanssa ja muutenkin seurata tätä toimintaa. Mutta tässä tarkoitus ei ole, että mitään uutta massiivista organisaatiota ministeriön sisälle perustetaan, vaan siitä tulee aika pieni porukka, joka nimenomaan keskittyy näiden neuvottelujen toteuttamiseen. Asiantuntemus tulee ministeriön osastolta ja ministeriöalaiselta hallinnolta. Tämä on tämän hetken käsitys siitä, että minkälainen tämä ohjausyksikkö tulee olemaan. Sitten on erikseen neuvottelukunta, jossa on sidosryhmiä mukana. Ja tämä neuvottelumenettelystä sen verran, että tosiaan vuosittain käydään ministeriön ja kunkin sote-alueen välillä neuvotteluja. Neuvottelut siitä, että miten, tai ensinnäkin sit, kun se järjestämispäätös on laadittu, että mikä sen sisältö on, onko se lain mukainen, katsotaan, että miten nämä palvelut alueella tuotetaan. Ja
vuosittain sitten seurataan, että miten niin ne tavoitteet toteutuu. Neuvotteluissa laaditaan sitten yhteinen asiakirja, jossa sovitaan, että miten tulevan vuoden aikana seurataan tätä toimintaa ja tuleeko jotain erityisiä tavoitteita. Järjestämispäätös hyväksytään tässä neuvottelumenettelyssä. Tämä on yksi semmoinen muun muassa perustuslain mukaisen kunnalliseen itsehallintoon liittyvä asia, että onko se sitten varsinainen hyväksyminen vai vahvistaminen vai toteaminen vai mikä muu. Tarkoitus ei kuitenkaan ole, että tästä tehtäisiin mitään oikeudellisesti sitovaa ratkaisua. Tai näin on tämä lausunnolla oleva esitys tarkoitettu, että tätäkin joudutaan vielä vähän miettimään, että minkälainen hyväksymismenettely tähän tulee ja mikä se noin kuin oikeudellinen sitovuus tai sitomattomuus on. Koska toisaalta halutaan vahvaa valtionohjausta ja toisaalta sitten tämä kunnallinen itsehallinto asettaa tiettyjä rajoitteita tähän. Sitten valtio ohjaa ja tämä ministeriön ohjausyksikkö nimenomaan suoraan näitä sote-alueita. Sitten tuottajien ohjaus tapahtuu sote-alueiden toimesta. Eli sote-alue käy sitten vuosittain tulosohjausneuvottelut näiden tuottamisvastuussa olevien tahojen kanssa. Lisäksi laissa on, niin kuin jo totesin, niin erikseen oma säännös asukkaiden osallistumis- ja vaikutusmahdollisuuksista. Tässä on todettu joitakin keinoja, joilla tämä pyritään ja halutaan varmistaa. Ja tämähän on ihan uuden tyyppinen säännös. Tosin täytyy todeta, että lausunnolla olevassa kuntalakiluonnoksessa on myös samantyyppinen säännös, mutta tämä on yritetty tässä sote-järjestämislakiluonnoksessa tekee vielä vahvemmaksi ja sitovammaksi, että näitä on annettava asukkaille mahdollisuus vaikuttaa ja on velvollisuus kuulla niitä. Joo. Joo, se on sinänsä tarkoituksella jätetty tässä vaiheessa vielä auki. Me odotetaan kannanottoja, mitä siihen tulee, mutta se ei tarkoita sitä, että valtuustoon tai kuntayhtymän hallitukseen tulisi suoraan asukkaiden edustajia, mutta voidaan perustaa tämmöisiä asiakasneuvostoja ja vastaavia ja niihin valitaan sitten edustajia. Eli tämmöistä lähidemokratiaa tyyppistä toimintaa. Ja samalla lailla kysyjän esittäytyminen pidetään edelleen voimassa. Jatka vaan, Pekka. Joo, jatketaan. Vai, tässä oli yksi kysymys, Pirjo Marjamäki. Joo, mä oon Pirjo Marjamäki, mä oon pääkaupunkiseudun sosiaalialan osaamiskeskus Sokkan johtaja, niin kanssa halusin tästä asukkaiden osallistumisen vaikutusmahdollisuudet kohdasta, että se on tosiaan hienoa, että se on noin isosti siellä mukana, mutta mitä se, tämä voi olla nyt vähän tyhmä kysymys, mutta mitä tapahtuu sosiaali- ja terveyslautakunnille? Se liittyy tähän toimielin kysymykseen. No kunnista häipyy sosiaali- ja terveyslautakunnat, koska kunnista häipyy nämä tehtävät. Ne menee sote-alueen kuntayhtymän ja tuottamisvastuussa olevien kuntayhtymien tehtäväksi. Mutta se lautakuntahallinto tai näiden esimerkiksi yksilöasioiden järjestäminen, niin miten niissä päätöksenteko tehdään, niin se joudutaan vielä miettimään. Et nyt luodaan nämä isot hallinnolliset puitteet tässä, mutta vielä jää paljon tämän tyyppisiä yksityiskohtia selvitettäväksi, joka
niin kuin jatkovalmistelussa sit työstetään, että kokonaisuudesta tullaan antaa vielä niin kuin uusia säännöksiä 2015-2016 aikana, jolloin tämän tyyppiset asiat niin kuin käydään läpi, ja meidän tähän sisältölainsäädäntöön joudutaan tekemään erityyppisiä teknisiä muutoksia, joissa ne otetaan huomioon. Mennään eteenpäin. Rahoituksesta sen verran, että tämä kunnat osallistuu jatkossakin tähän toiminnan rahoittamiseen. Kunnat saa rahoituksen kunnallisveron tuotolla valtionosuuksina, ja kunnilta sitten kerätään kapitaatioperusteella, eli asukasluvun perusteella, rahoitus sote-alueille, ja tässä otetaan huomioon asukasluvun lisäksi ikärakenne ja sairastavuus. Ne on pakollisia tekijöitä. Sitten sote-alueen kuntayhtymän perussopimuksessa voidaan lakiluonnoksen mukaan ottaa huomioon myös eräitä muita valtionosuustekijöitä. Eli se on sitten jää kuntien päätettäväksi, että otetaanko niitä muita tekijöitä mukaan vai ei. Tässä on kyllä joitakin näkemyksiä esitetty jo, että kunnille ei tämän tyyppisiä asioita pitäisi jättää sovittavaksi, että siitä syntyy vain riitaa kuntien kesken. Katsotaan nyt, että mikä on palaute tästä, ja sen jälkeen varmaan ratkaistaan asia. Sitten sote-alueet rahoittaa palvelujen tuottamisen, eli se rahoitus, joka on kunnista kerätty sote-alueelle, niin se ohjataan sitten näille tuottamisvastuussa oleville organisaatioille. Ja tästä korvausten tarkemmasta määräytymisestä neuvotellaan tuottamisvastuussa olevien tahojen kanssa. Nyt tässä viime päivinä on kuultu sitten, että budjettiriihessä hallitus päätti, että tänne tulee jonkunnäköinen kehysmenettely kuntatalouteen ja sote-palveluihin. Ja siitä tässä vaiheessa ei vielä pysty sanoon juurikaan, että siitä on tehty tämän tyyppinen periaatepäätös, mutta konkreettinen valmistelu ei ole vielä alkanut, että siihen VM, valtiovarainministeriö, asettaa työryhmän, johon tulee mukaan sosiaali- ja terveysministeriön edustus ja oikeusministeriön edustus. Ja tarkoitus on, että tässä aika nopealla aikataululla katsotaan, että miten se tehdään, mutta se liittyy tähän kokonaisuuteen, ja tarkoituksena on saada tämä kustannuskehitys kokonaisuuden kannalta hallintaan. Siihen liittyy tietysti sellaisia haasteita, että toisaalta perustuslaki turvaa perusoikeuksien ja näiden välttämättömien sosiaali- ja terveyspalvelujen toteutumisen, eli tulipa minkälainen kehysmenettely tahansa, niin näistä palveluista pitää huolehtia. Et siinä joudutaan tasapainoilemaan tämän talouden ja perusoikeuksien toteutumisen välillä. Että haastava tehtävä, mutta toisaalta me uskotaan, että nämä uudet organisaatiot pystyy toimimaan tehokkaasti ja tuottavuushyötyjä saadaan tätä kautta. Että uskoisin, että tasapaino on löydettävissä. No sitten vielä voimaanpano. Mä oon kyllä näköjään käyttänyt jo aikani tässä, mutta käydään lyhyesti vielä läpi tämä. Eli aikataulu on erittäin kireä. Tarkoitus on, että 2017 alussa meillä olisi nämä sote-alueet ja tuottamisvastuussa olevat kunnat, ja toiminta lähtisi silloin pyörimään. Laki menee nyt syksyllä eduskuntaan marraskuussa. Ja tarkoitus on ilman muuta, että nykyinen eduskunta istuntokautensa aikana saa käsitellyksi, eli käytännössä helmi-maaliskuun vaihteessa olisi käsitelty tämä paketti, ja laki tulee voimaan sitten keväällä 2015. Ja siitä voisi sanoa virallisesti käynnistyy sote-alueiden muodostaminen, niin että sote-alueiden kuntayhtymät pitäisi olla perustettuna vuoden 2015 loppuun mennessä niin, että 2016 alusta ne pystyy aloittamaan tämmöisen valmistelutehtävän. Eli sitten ne alkaa miettiä järjestämispäätöksen tekemistä, budjettia, tämän tyyppisiä asioita, niitä
rakenteita ja ne vahtii sitten ja alkaa miettiä, että miten nämä tuottamisvastuut, vastuualueet toteutetaan. Ja samanaikaisesti sitten tämä tuottamisvastuussa olevien kuntien ja kuntayhtymien määrittely kanssa tulee käynnistää. Ja nyt kun meillä on lakiluonnos tässä vaiheessa, niin kuin ministeri jo tuossa totesi, niin kunnissa on syytä jo tässä vaiheessa miettiä, että miten asemoidutaan sitten tässä uudessa mallissa, eikä jäädä odottelemaan esimerkiksi siihen, että laki on jo vahvistettu ja aikaa kulunut runsaasti. Tämä tulee olemaan hallinnollisesti erittäin iso urakka kuntakentällä. Sitten tuossa alimpana todetaan, että henkilöstöasema ja omaisuusjärjestelyt määritellään voimaanpanolaissa. Siellä on henkilöstöasemasta todettu lyhyesti, että sosiaali- ja terveydenhuollon organisaatioiden palveluksessa olevat henkilöt siirtyy vanhoina työntekijöinä näiden uusien tuottamisvastuussa olevien kuntien ja kuntayhtymien palvelukseen, mutta siellä ei ole 5 vuoden irtisanomissuojaa, niin kuin on kuntarakennelaissa kuntaliitoksiin liittyen. Ja oli myös tässä niin sanotussa paras laissa sen mukaisia yhteistoiminta-alueita muodostettaessa. Mutta tässä lausunnolla olevassa luonnoksessa ei ole irtisanomissuojaa. Omaisuusjärjestelyistä todetaan, että nykyisen sosiaali- ja terveydenhuollon käytössä olevan omaisuuden mahdollisesta siirtymisestä uudelle organisaatiolle, niin kunnat sopii siitä, että miten toimitaan. Ja jos sopimusta ei synny, niin sitten jää nykyisille omistajille. Tätä kysymystä on aika paljon pohdittu, että mikä olisi tämän omaisuuden suhteen tarkoituksenmukainen ratkaisu, mutta kun sitä omaisuutta on hyvin erilaista ja hyvin erilaisia omistajia, niin on kyllä päädytty siihen, että ei lailla ole mitenkään mahdollista säätää, että miten kaikki järjestetään. Että kyllä se vaan nämä kunnat ja tulevat organisaatiot joutuu miettimään, että miten tämä kokonaisuus hoidetaan. Ja siinäkin on iso revohka kyllä edessä. Ihan vielä tästä jatkovalmistelun aikataulusta. Esitys tosiaan lähti lausunnolle elokuun 18. päivä, 14. lokakuuta päättyy lausuntoaika. Ja sitten marraskuussa olisi tarkoitus saada eduskunta, eli 1,5 kuukautta siitä, kun lausunnot on tullut. Ja tämä on muun muassa selitys siihen, että minkä takia me halutaan lausunnot sähköisesti ja siellä on niitä kysymyksiä. Koska lausuntoja tulee reilut 400 ja jos ne olisi pyydetty perinteisesti, että lähettäkää paperilla kirjallinen lausunto, niin lausuntoyhteydet olisi valmis ensi vuoden toukokuussa ja sitten voitaisiin katsoa, että mitä tehdään. Että no, meidän piti miettiä jotain vähän nopeampaa menettelyä. Joo, eduskunta on marraskuussa ja eduskunnan istuntokausi päättyy maaliskuun 13. päivä muistaakseni, eli viimeistään, tai silloin on viimeinen täysistunto eduskunnalla, että viimeistään silloin me tiedetään, että toteutuuko tämä laki, että onko eduskunta hyväksynyt sen. Ja sitten toimeenpanovalmistelu tosiaan tapahtuu 2015-2016. STM pyrkii eri tavoin järjestämään tukea kunnille ja alueille tämän toteuttamiseen. Sen valmistelu, tämän toimeenpanon tuen valmistelukin on käynnistetty jo ministeriössä, että meillä on eli sidosryhmien kanssa käyty neuvotteluja tästä. Tässä oli mun esitykseni ja vastaan mielelläni kysymyksiin. Kiitoksia Pekka ja nyt tosiaan tämän tekniikan takia kysymykset mikrofoniin ja edelleen käytämme sitä menettelyä, että kysyjä esittelee itsensä. Ja sitten Pekka, otetaanko kysymyksiä nippuun vai vastaaksä yksi kerrallansa? Mä vastaan mieluummin yksi kerrallaan. Hyvä ja tässä oli jo aikaisemmin luvattu tähän eteen. Sitten sen jälkeen. Joo. Joo, hei vaan, olen Pia Nurmi Porvoon kaupungista, sosiaali- ja terveysjohtaja.
Minulla olisi montakin kysymystä, mutta mä nyt aloitan tästä eniten ehkä askarruttavasta asiasta. Ministeri tuossa äsken omassa puheenvuorossaan mainitsi, ja toki olemme tätä kuulleet jo pitkin kevättä ja kesää, että nyt tehdään historiallista uudistusta. Ja totta kai kun katsoo sitten tätä aikataulua, niin sehän tarkoittaa sitä, että tätä sitoutumista ja uskoa siellä kunnissa tähän asiaan täytyy olla. Enkä puhu pelkästään sosiaali- ja terveydenhuollon näkökulmasta, vaan myös muiden kuntien toimijoiden osalta. Kuitenkin mielestäni yksi tämän lakiesityksen keskeisin puute tällä hetkellä on vaikuttavuus- ja taloudellisuusarviointien puute. Se ei näy tässä lakiesityksessä millään lailla. Toisaalta ministeri tuossa äsken totesi, että näitä vaikuttavuusarviointeja, niin taloudellisia kuin henkilöstöönkin kohdistuvia, varmasti tehdään, ja THL:hän parhaillaan tulee tuottamaan sitten omia laskelmia, mutta että ei meillä vielä ole kunnissa sitä käsitystä eikä sitä tietoa tukena, että mille tasolle ne vaikuttavuusarvioinnit sitten tulee asettumaan ja ehtiikö ne tähän prosessiin sitten mukaan. Niin mun kysymys on sitten se, että mitä kunnat voivat tästä lausua, tästä näin isosta historiallisesta muutoksesta, niin mitä kunnat lausuu? Taloudelliset laskelmat tämmöisinä aikoina on äärimmäisen tärkeä osa. Mä itse ajattelen niin kuin itseäni virkamiehenä, niin en mä voisi koskaan omassa kunnassa lähteä esittämään mitään muutosta, jos mulla ei olisi siinä rinnalla jonkinlainen taloudellisuusarviointi tai vaikuttavuusarviointi tehty. Mä ymmärrän sen hyvin, että tämän, ja ymmärrän sen sosiaali- ja terveydenhuollon edustajana, että tämän lain keskeinen tarkoitus ja tavoite oli nimenomaan turvata lähipalvelut ja turvata lääkäriin pääsy ja niin poispäin. Mutta kaiketi myös oli tarkoitus parantaa sitä kestävyysvajetta. Joo, tämä on oikein hyvä kysymys. Tässä tullaan taas siihen, että aikataulu on ollut tiukka ja voisi sanoa, että poliittisen ohjausryhmän työ ei edennyt ihan toivottuun tahtiin eteenpäin, joka on johtanut siihen, että tämä vaikutusarvion valmistelukin on käynnistynyt myöhässä, mutta tosiaan sitä THL tekee ja he ovat luvanneet syyskuun, eli tämän kuun 15. päivää, että se valmistuu, jonka jälkeen heti kun se valmistuu, niin se toimitetaan kaikille lausuntopyynnön saajille, eli tulee myös kuntiin tämän kuun puolivälissä. Ja on tietysti valitettavaa, että kunnille jää vaan kuukauden verran aikaa perehtyä siihen, että sekin tulee olemaan luultavasti aika no niin kuin laaja aineisto, jota siinä tulee olemaan. Aikataulu valitettavasti vaan on tällainen, että sitä ei ole pystytty nopeimmassa aikataulussa saamaan aikaiseksi. No niin, olkaa hyvä. Kiitoksia. Nyt ei puheenvuoroita on kerätty ja nyt ei tarvitse enää pyytää lisää, eli koitetaan hoitaa tämä suurin piirtein aikataulussa. Mutta ole hyvä. Hyvä. Kiitoksia. Olen Satu Helin ja Vanhustyökeskusliiton toiminnanjohtaja ja minulla on ollut myös ilo vuonna 1993 toimia STM-selvitysmiehenä, kun käynnistettiin tätä palvelurakenneuudistusta kaiken kaikkiaan silloisessa maailmassa ja katsoa, mitä nyt on 20 vuoden aikana tapahtunut ja silloin kunnat saivat sen itsehallinnon määritellä palvelut ja toteuttaa. Ja nyt näyttää siltä, että tämä valtion ohjaus vahvistuu ja niin kuin tuossa tuli esille, että katsotaan tarkemmin, miten sitten perustuslain kanssa toteutuu. Toivottavasti tällä kierroksella onnistutaan sitten hyvin ja saamaan ne kattavat ja tasavertaiset palvelut kunnille ja kuntalaisille. Tässä on nyt hyvä, että tuli esille tämä, että nämä erityislait säilyvät siellä, esimerkiksi tämä laki ikääntyneen väestön toimintakyvyn tukemisesta sekä iäkkäiden sosiaali- ja terveyspalveluista, niin sehän tulee vasta osittain voimaan ensi vuoden aikana ja toivoo, että tämä on tässä keskeisesti mukana, kun tätä sote-uudistustakin tehdään, jotta tähän hallinnollisten koukeroiden alle ei jää ne monet isot asiat, joita tähän niin sanotuksi vanhuspalvelulain alle on kirjattu monia uudistustoimenpiteitä, jotka jäävät osittain nyt sinne kuntien tehtäväksi, koska kunnilla on se preventiivinen toiminta. Ja tässä nyt vähän sama asia kantaa huolta kuin edellisessä puheenvuorossa, että näitä taloudellisia vaikuttavuuslukuja ei ole vielä tiedossa. Ja miten onnistuu se, että
että siirtyykö henkilöstöä sitten tarvittaessa näille uusille alueille, että kustannukset eivät kasvaisi, koska tässä on monia uusia tehtäviä ja uusia rakenteita. Ja aikaisemmasta oppineena melkein tekee mieli sanoa, että henkilöstön kohdentaminen uudelleen ei ole ollut niitä kaikkein helpompia asioita, jos se olisi onnistuttu. Joo, kiitos. Kaikki ne uudelleenjärjestelyt, joita tässä pitää tehdä, niin se on iso haaste ja tuo henkilöstöasema yksi osa sitä. Sinänsä voi todeta, niin kuin mä mainitsin, nämä varaspuitolain perusteella tehdyt järjestelyt, niin siellä on kuitenkin keskimäärin hyviä kokemuksia tullut, mutta ne on paljon pienimuotoisempia kuin tämä. Sitten meillä on Kainuun hallintokokeilu ollut Etelä-Karjalassa Exote, jossa on isompia kokonaisuuksia. Erikoissairaanhoidon puolella perustettiin HUS vuoden 2000 alusta. Tämän tyyppiset uudelleenjärjestelyt, joissa on koottu isompiin kokonaisuuksiin, niin ne on kuitenkin myös talouden näkökulmasta ne on niin kuin osoittautunut aika onnistuneiksi. Ne vaatii vain aikaa, että noin usein noin niin kuin odotetaan, että tuloksia syntyisi nopeammin kuin on mahdollista. Että itse olin aikanaan valmistelemassa sitä HUSin perustamista koskevaa lainsäädäntöä ja muistan, kun se 2000 vuoden alusta aloitti toimintansa, niin jo syksyllä 2000 kyseltiin, että missä ne säästöt on. Että noin ollaan vähän malttamattomia. Mutta noin se, että miten hyvin tavoitteet saavutetaan, niin se on ensisijasta kiinni siitä, että miten toimeenpano onnistuu siellä noin niin kuin sote-alueilla ja tuottamisvastuussa olevissa kunnissa ja kuntayhtymissä. Että siitä, että osataanko tehdä viisaita päätöksiä ja hyvin toteuttaa uudistus ja saada henkilökunta sitoutumaan, niin sehän on ihan keskeinen asia. Mut ennen kuin annetaan seuraavaa puheenvuoroa, niin täällä oli vielä tämä ministeriltä vastaamatta jäänyt kysymys työterveyshuollosta. Niin tältä osin voi todeta, että tämä uudistus ei työterveyshuoltoa koskeviin perusperiaatteisiin, eikä sen järjestämistä koskeviin perusperiaatteisiin tuo muutosta. Eli nythän terveydenhuoltolain mukaan kuntien tehtävänä on järjestää työterveyshuollon palveluja yrittäjille ja yrityksille. Ja sama velvoite säilyy tässä, mutta se vastuu siirtyy sote-alueelle, joka sitten sen tuottamisvastuun antaa näille joillekin kunnille ja kuntayhtymille. Mutta yrityksillä on mahdollisuus käyttää yksityisiä palveluntuottajia työterveyshuollossa. Työterveyshuollon asema liittyy enemmän nyt samanaikaisesti vireillä olevaan monikanavarahoituksen selvitykseen, että tuleeko sieltä sitten jotain muutoksia. Mutta sinänsä kunnallisten toimijoiden velvoite järjestää työterveyshuollon palveluja yrityksille ja yrittäjille, niin säilyy nykyisellään tässä yhteydessä. Hyvä, siinä. Joo, Esko Rautinen, Askolan kunnanjohtaja, hei. Kysyn tästä, tai oikeastaan sainkin jo hieman vastauksen tästä monikanavarahoituksen selvityksestä tai sen purkamisen selvityksestä, mutta millä aikataululla on odotettavissa tuloksia siitä, että tämä terveydenhuollon monikanavarahoitus puretaan? No, jos puheenjohtaja vastaa, kun hän on mukana siinä monikanavarahoitusryhmässä. Niin tässä kohtaa on asetettu työryhmä, jota johtaa siis sosiaali- ja terveysministeri ja peruspalveluministeri yhdessä. Ja tämän työryhmän toimeksianto löytyy STM:n sivuilta. Sen aikataulu on helmikuun loppuun asti ja tehtävänä siis pohtia monikanavarahoituksen purkamisen vaihtoehtoja. Ja aikataulullisestihan se näyttää siltä, että pyritään siihen, että on olemassa ikään kuin kirjattua keskustelua tästä silloin, kun seuraavaa hallitusohjelmaa laaditaan. Kiitos.
Kiviniemi Arne edelleen Sininauha-liitosta. Olisin kysynyt tähän nimenomaan palvelujen hankintaan liittyen. Tässähän järjestökentällä ja myös muuten kuin järjestömuotoiset toimijat, jotka on ollut perinteisesti meillä pieniä palvelutuottajia, äärimmäisen huolissaan siitä, että nämä palvelut tullaan nyt hankkimaan niin suurina kokonaisuuksina, että käytännössä niin kuin esimerkiksi nimenomaan kaikkein heikommassa asemassa olevien ihmisryhmien palvelut on perinteisesti paikallisesti meillä tuotettu pienten järjestöjen kautta esimerkiksi, niin murtaako tämä nyt sen kaiken mahdollisuuden, että tulevaisuudessa niin kuin näitä ei, nämä hankitaan niin isoina kokonaisuuksina, että tämmöisillä pienillä palvelutuottajille, jotka on saattanut tietylle kohderyhmälle tuottaa tiettyä palvelua, niin heidän toimintamahdollisuutensa menevät tässä. Joo, toi on kans hyvä kysymys, ja on tietysti mahdollista, että nämä tulevat organisaatiot kilpailuttaa isoina kokonaisuuksina, mutta hankintalainsäädäntö mahdollistaa myös sen, että hankinnat tehdään pieninä kokonaisuuksina ja turvataan sitten paikallisten ja alueellisten toimijoiden noin kuin konkreettinen mahdollisuus osallistua kilpailuihin. Ja tältä osin sanoisin, että järjestökentälläkin on tärkeä rooli nyt jatkossa olla mukana tämän uudistuksen valmistelussa eri vaiheissa, jotta sitten pystyvät tuomaan näiden uusien organisaatioiden päättäjien tietoisuuteen tämän tekijän, koska ainakin mä itse näen hirveän tärkeäksi sen, että noin ei synny tällaisia noin niin kuin kovin isoja yksityisiä, en mä tiedä, monopoli on ehkä vähän huono sana, mutta kuitenkin, että kilpailutukset menisivät ainoastaan sen suuruisiksi, että vain isoimmat toimijat pystyvät osallistumaan siihen. Ja tässä muun muassa sillä sote-alueen järjestämispäätöksellä, kun se määrittelee ne kriteerit ostopalvelujen käytölle, niin on tärkeä rooli, että siellä voidaan linjata, että niin kun kilpailutukset tehdään sen verran pieninä kokonaisuuksina, että paikallisilla toimijoilla on mahdollisuus osallistua kilpailutuksiin. Joo, sitten siellä niin mustapaitaisen herra edessä ensin ja sitten mustapaitaisen herran takana seuraava. Ja siinä on meidän tämän päivän kysymykset, mutta olkaa hyvä. Joo, tuossa voimaanpanolain yhteydessä mainittiin, että irtisanomissuojaa henkilöstöllä ei ole, niin minun kiinnostaa tämmöinen asia, että kun tuo järjestämispäätös tehdään 4 vuoden välein, niin tarkoittaako se sitä, että henkilökunnan niin kun tilanne on aina 4 vuoden välein sit niin kun katkolla ja mietinnässä? Ei. Sitä se ei tarkoita, että noin sinänsä laki lähtee siitä, että se sote-alue voi järjestämispäätöksessä, no niin kuin, kun tehdään uusi järjestämispäätös, niin arvioida, että onko se tuottamisvastuussa oleva taho pystynyt täyttämään velvoitteensa ja voi vaihtaa sitä. Mutta jos me käytännössä tiedetään, että niitä tuottajia tulee olemaan sote-alueella, se mä mainitsin 3-6 vai mitä mä sanoin, niin jota noin, se ei ole kovin realistinen vaihtoehto, että niitä nyt jatkuvasti lähettäisiin muuttamaan. Ja kyllä siinä tilanteessa sitten tilanne on se, että kun se tuottamisvastuussa oleva taho voi kuitenkin olla vain kunta tai kuntayhtymä, ja niiden palveluksessa pitää olla noin niin kuin riittävä henkilökunta, niin kyllä se sen henkilöstön aseman turvaa varsin hyvin. Et mun on vaikea kuvitella, että yhtäkkiä todettaisiin, että joku noin, 500 000 alueen kuntayhtymältä otettaisiin tehtävät ja annettaisiin jollekin muulle. Ja sitten vielä yksi kysymys. Eeva Tilander Suomen sairaanhoitajaliitosta. Sairaanhoitajaliitto otti jo keväällä kantaa tai jo muutamankin kertaan siihen, että me toivottaisiin, että palvelut olisivat todella oikeasti asiakaslähtöisiä. Ja silloin esitettiin, että tämä raha seuraisi potilasta, että olisi maksuosuus ja asiakkaat saisivat oikeasti itse päättää, että mitä palveluita he haluaa käyttää. Nyt kun tässä puhuttiin siitä, että nämä sote-lautakunnat lakkautetaan kunnista ja tämä
päätöksenteko joka tapauksessa karkaa kauemmas tavallisesta kansalaisesta, niin miettii, että ei näe vähän huoli siitä, että miten tämmöiset asukaspaneelit sitten tuo oikeasti sitä valinnan mahdollisuutta kansalaisille. Tämmöisestä kannetaan huolta. Ja sitten kun tässä ministeri aikaisemmin sanoi, että se olisi liian raskas kilpailutuskierros sitten näillä alueilla, että saataisiin oikeasti kaikki palveluntarjoajat mukaan kisaan, niin Ruotsissahan ymmärtääksemme on tällainen raha seuraa potilasta malli, ja se on kaiket ihan hyvin siellä toiminut. Kiitos. Joo, Ruotsissa on perusterveydenhuollossa järjestelmä, jossa asukas voi valita sen terveysaseman tai palvelun tuottaja. Se koskee ainoastaan perusterveydenhuoltoa siellä, ei erikoissairaanhoitoa. Suomessa on potilaalla valinnanvapaus sekä perusterveydenhuollossa että erikoissairaanhoidossa. Eli potilas voi valita kunnallisen terveyskeskuksen, jonka palveluja hän haluaa käyttää tekemällä ilmoituksen siitä. Ja kunnallisen erikoissairaanhoidon palveluihinkin voi valita koko maassa sen palvelun tuottaja, että mihin menee. Että noin kysymys sit siitä, että otetaanko yksityiset terveyspalvelut mukaan tämän tyyppisen valinnanvapauden piiriin, niin se on hyvin merkittävä. Se ehkä tulee esiin tuossa rahoitusryhmässä, koska nythän meillä yksityistä terveydenhuollon palvelujen käyttöä rahoitetaan sairausvakuutuksen kautta, että se tulee sinne. Ja sitten pitää myös kysyä sitä, että kun tämä uudistus koskee myös sosiaalipalveluja, että noin, miten sosiaalihuollon asiakkaiden osalta, että noin, täällä yleensä on ollut kiinnostuneita vain terveyspalvelujen käyttäjistä, että pitää sitten miettiä kokonaisuus, eikä ottaa ainoastaan osaa näistä palvelujen käyttäjistä, että heille annetaan tämän tyyppisiä oikeuksia valita yksityinenkin palvelu. Ja ehkä tässä on vielä kustannustekijätkin, jotka joudutaan ottaa huomioon, mutta asiat pitää katsoa kokonaisuutena, ja tässä uudistuksessa ei nyt kaikkia sosiaali- ja terveyspalveluihin liittyviä ongelmakohtia ja kysymyksiä edes yritetä ratkaista, koska se ei ole mahdollista, että mennään askel eteenpäin ja jotta noin, kyllä tästä hyvä tulee. Hyvä, eli hyvää tulee. Ja nyt kiitoksia Pekka. Tältä osin tämä ensimmäinen aluekierroksen tilaisuus on päättymässä. Totean, että materiaali, mitä tuossa oven oikealla puolella ulkopuolella on, niin on tarkoitettu teille, eli voi ottaa useammankin kappaleen. Totean, että tämä esitys on lausunnoilla. Se on jaettu aika laajalle joukolle, mutta kaikki, jotka katsoo, että heillä on tähän lausuttavaa, niin se lausuntoaineisto löytyy STM:n nettisivuilta. Ja jos ei löydy, niin sitä voi sitten erikseen niin kysellä. Ja tosiaan tähän aluekierrokseen liittyviä tilaisuuksia Uudellamaalla. Toinen on Mäntsälässä parin viikon päästä, ja sitten niitä on eri puolilla Suomea, ja näistä tarkempaa tietoa sitten löytyy STM:n nettisivuilta. Kiitoksia osallistumista ja oikein hyvää syksyn jatkoa.